No niin, Iso Nurmesniemen Iskuveikot vastassa kotona sunnuntaina. Millä mietteellä peli? Hyvillä mietteillä, kiitos kysymästä. Hyvä vieraspeli saatiin tuossa Osvaa vastaan, niin uskon, että jaksetaan myös painaa tähänkin peliin hyvin. Hyvä. Onko siellä ketään, ketä kannattaa seurata siellä Iskuveikolla, että jaksaa ketään? Edvard Menski, valmentaja, sen tiedän kyllä ainakin. Ja Sillanpää ilmeisesti on kanssa siellä, niin niitä kannattaa seurata. Hyvä. Millä me lähdetään voittamaan? Mikä on semmoinen osa-alue, millä me voitetaan toi peli? Ostetaan aamulla brunssiboksi jokaiselle, niin kyllä sillä voitetaan. Hyvä, kiitos. Voitko selventää, mikä on brunssiboksi? Jopen kanssa ostettiin Kempeleen K-Marketista, niin sieltä saatiin semmoinen erikoisyllätys, niin toivottavasti saadaan tällä kertaa jokaiselle tuosta sittarista.